Päivää ja tervetuloa sylinterien suunnittelukurssille. Eli tässä jaksossa mä esittelen, että minkälaiset sylinterit mä teen seuraavaksi. Ja yritän selittää, että miksi tällä uudella pytyllä nyt pitäisi lähteä se 20 heppaa. Mutta puhutaanpa tähän alkuun vähän siitä, että onko jotkut muut saanut sen 20 heppaa ja minkälaisilla sylintereillä. Ja minä nyt haen sitä, että se 20 heppaa lähtee takarenkaalta. Eli siihen ei lisätä mitään voimasiirtohäviötä, mitkä tulee tästä renkaasta ja ketjusta ja vaihteistosta. Jotkut dynot näyttää sen tehon takarenkalta ja sitten jotkut saattaa näyttää laskennallisen kampiakselitehon. Ja se kampiakseliteho on yleensä vähintään 20% isompi. Eli jos kampiakselilla on 20 heppaa, niin takarenkalla on ehkä 16. Eli jos joku nyt sanoo, että kuuli, että kaverilla on mopo, missä on 20 heppaa, niin pelkästään se tieto ei vielä kerro tarpeeksi, kun siinä pitäisi tietää, miten se on mitattu, koska se 4 heppaa ero on minun mielestä aika iso. Eli jos jollakin on 20 heppaa takarenkalla ja toisella onkin vain 16, niin kyllähän se jolla on 20, niin sehän kulkee paljon lujempaa. Ja sekin on aika yleisesti tiedossa, että näissä tehopenkeissä on eroja. Eli vaikka ne mittaisi samalla tavalla, niin niissä saattaa silti olla isoja heittoja. Mutta mua kyllä vähän ihmetyttää se, koska tämmönen inertiapenkki on tosi yksinkertainen laite, niin siinä ei pitäisi olla mitään eroja niissä penkeissä, tai siis suuria eroja, jos ne on oikein tehty eikä niitä ole ruuvattu millään ihmekertoimilla. Ja nyt näitä 50 tehompuoja löytyy muutamia YouTubesta, ja mä teen nyt tällaisen top 5 lista, mitä mä oon löytänyt ja paljonko niissä on tehua ja millä pytyllä. Eli vitonen on tämä Kusifer Sutsuki S, jota mä näytin siinä viime vahtipäivän videolla aika paljon. Eli tästä penkitettiin 16,7 heppaa. Eli tämä mä näkin omiin silmiin ja mä tiedän miten tämä dyno on tehty, niin tästä ei ole mitään epäilyksiä. Eli 16,7 heppaa ainakin takkoon varmasti voi saada 50 takarenkaalle. Ja tässä on tää Pidaltin pytty, mikä on sovitettu Suzukin lohkoihin. Ja tietääkseni siitä on pikkusen viilattu tuota pakoakkua isommaksi, mutta ei paljon. Sitten neljäs on tää Two Stroke Stuffingin Peugeot SPX-viritys. Joskus 5 vuotta sitten ennen kuin se alkoi tekee sitä valupyttyä. Ja tässä se sanoo, että sillä on renkalta 17,6. Ja en tiedä onko tästä kalibroitu mitään häviötä, mutta tuota voisi varmaan pitää ihan uskottavana. Ja sillä on semmonen IAME karting-moottori 50-kuutioinen pytty. Niitä näköjään saisi ostettua. Ei ole kyllä mitenkään ihmeellisen näköinen minun mielestä. Ja mä muistelen, että se oli viilannut siitä pakoakkua isommaksi, mutta en nyt löyä sitä videota. Sitten kolmas on tämä saksalainen Patrick Pähleri, jolla on tämmönen musta mopo. Ja tässä on tää AM6 moottori, sama kuin mulla. Ja se ei oo viilannut tätä alakertaa mitenkään. Ja tässäkin on tuo Pidaltin pytty ja joku itse tehty putki. Ja mikäli mä oikein katsoin, niin se sanoo tässä, että siinä on 18,5 heppaa. Ja sitten se sanoo, että se on takarenkalta. Eli vaikuttaa, että tällä Pidaltin pytyllä saa aika kovat tehot. Ei tarvi edes viilata tätä alakertaa mitenkään. Minähän yritin yhdessä vaiheessa jyrsiä sen läppäkanavan lyhyemmäksi ja suoremmaksi, eikä se vaikuttanut mitenkään. Ja sitten on tämä Pählerin kaverin mopo, jossa on joku erikoismallin moottori. En ole ennen nähnyt tämmöistä moottoria. Tämä on varmaan joku CNC:llä tehty joku yksittäiskappale. Ja tässäkin on näköjään kuivakytki. Harmiko se mulla vaan vähensi tehua. Uskoiskohan nämä, jos mä sanoisin, että ei vaikuta tuo kuivakytki. Ja tässä on tää luisti-imu. Tällä luisti-imulla saa periaatteessa selvästi enemmän tehua kuin läppäimulla, mutta kyllä sillä läppäimullakin on yksi kaveri ottanut kuulemma yli 20. Ja tässä on kuulemma 21,8 takarenkalla. Ja tässäkin on se Pidalti-sylinteri. Ja mikäli oikein ymmärsin, niistä ei ole viilattu mitenkään.
Ja ykkönen on tämä Hollannin mestariviila ja Rossem. Tällä videolla lähtee 24,5 ja se sanoo, että nämä on takarengastehoja. Ja sitten mä löysin ihan uuden video. Nuo edelliset videot on varmaan 7 vuoden takaa, mutta nyt ne on jatkanut sitä hommaa ja tässä on tältä vuodelta video. Siinä on se sama pyörä ja ne on vähän parannellut sitä, niin tässä on 25,3. Ja tämä on kyllä ihan järjetön lukema. En käsitä, miten tuo voi olla mahdollista, jos se on totta. Ja sitten se on mukaan vielä viilattu Derbyn vakiopytystä. Siis semmonen alumiininen vakiopytty. Ja sitten sillä on myös tämmönen pyörä. Tässäkin on sellainen Derbyn vakiopytty. Mutta tässä on läppäventtiili, niin kuin mullakin. Ja 22,2 heppaa. Mutta tässä on kuulemma semmonen CR80 Rossin läppäventtiili. Mä varmaan kokeilen sitä jossain vaiheessa. Eli tämän perusteella kyllä sillä läppäkoneellakin pitäisi pystyä saamaan melko kovat tehot. Mutta kyllä mä vähän epäilen näitä lukemia. Kyllä se on minun mielestä täysin mahdollista, että tuosta Dynon kalibronista tulee joku pari hepaa heitto. Mutta sitten täällä kommenteissa se on sanonut, että ne on 3 eri testipenkissä kokeilu ja kaikissa on ollut sama tulos. Mutta en tiedä, minulla on kyllä järki lähtenyt, kun mä oon tätä monta vuotta miettinyt, että miten voi olla. Että tämä kaveri saa viilaamalla jostain vakiopytystä tämmöiset tehot. Eli tästä luistimoottorista 25,3. Ja sitten jos mietitään tätä tämän hetken tehokkainta Suomi-viritelmää, ainakin minun tiedon mukaan, niin tässäkin on se luistiohjaus ja simulaattorilla laskettu pakoputki ja sitten se pidalitin pytty, mistä se yksi kaveri oli saanut yli 20. Niin tässä olisi niin 7 heppaa vähemmän. Ja laitetaanpa tähän vähän lisää tietoja vielä. Eli mikä imutyyppi näissä on ja sitten mikä on huipputehon kierrosluku. Eli tässä on luisti. Jos Tuffingilla oli myös luisti. Ja tässä on läppä, luisti. Ja tässäkin on luisti. Mutta oli myös se Rossemi 22-heppäinen läppäkone. Ja sitten nämä huipputehon kierrosluvut mä kaivan nämä tähän. Eli kierrosluvut on tämmöiset. Paitsi tästä kakkosesta mä en löytänyt varmaa tietoa. Tässä videossa näkyy yhdessä kohdassa. Tässä lopussa näkyy, että 18 500, mutta tuo ei voi pitää paikkansa, kun ei se tässä vejoon aikana kierrä noin paljon missään kohdassa. Tässä kun se vejättää sitä, niin tuossa on tuo teholukema. Tuohan hyppii aika paljon. Tuossa kävi se 21,8. Ja sitten tästä viisarista tuon kierrosluku, niin tuosta näkee, että se on jotakin 15 000. Tuossa on 20, 18, 16 ja nyt tehua onkin enää 19. Minusta tää vähän haaskahtaa, että se 21,8 on oikeasti härölukema. Ja sitten täällä myöhemmin, kun se katsoo näitä tehokääriä, niin ei täällä ole semmoista, missä on 21,8. Tuossa on tommonen, missä on 19,7. Ja kierrosluku on, se on tuossa 14 ja 16 välissä. Eli olisiko se sekin joku 15 000. Ja onko tässä nyt sitten oikeasti se 19,7? Ja nyt jos vertailen näitä kakkosta ja vitosta, niin molemmissa on luisti. Sitten on se sama pidalotin pytty. Huipputehon kierrosluku on sama tai ainakin suunnilleen sama. Ja sitten tässä vitosessa on ne PV-lohkot. Ja tuossa kakkosessa oli jotkut erikoislohkot. Ja tässä kakkosessa on 3 heppaa enemmän tehua. Ja tämä mua epäilyttää aika paljon, kun en kyllä usko, että näistä lohkoista tulee noin paljon eroa. Kun se mitä minä olen kokeillut, niin ei se niiden lohkojen muotoilu tunnu vaikuttavan mitenkään. Ja onhan näissä tietenkin eri putki, mutta en mä oikein usko, että siitäkään voi tulla noin isoa eroa. Ja se, että tämä huipputehon kierrosluku on sama, niin se kertoo vähän siitä, että ne putket on samaan pituisia. Että on tämä vähän mysteeristä touhua. En tiedä, voinko minä ikinä saada sitä 20 ilman huijausta. Mutta en tiedä, ehkä tässä jotakin salaisuuksia vielä selviää. Ja jotkut on veikkaillut, että onko näissä käytetty jotakin nitroa, että on saatu tämmöiset tehot, mutta mä oon lukenut näitä juttuja vuosikausia ja missään ei ole ikinä mainittu, että olisi käytetty jotakin nitroa. Tai on tää Two-Stroke-Stuffingin kokeillut sitä, mutta jostain syystä ei se saanut sillä kummosia tehoja. Se vaan hajoaa samaan tien se moottori. Kyllä nämä on kaikki ihan pumppupensalla vejetty.
Mutta itse asiassa tässä Kusi versus Suukissa oli kisapensaa. Siinä oli jotakin tämmöistä, mä näin sen kanisteri siellä vauhtipäivillä. Mutta niin kuin yleensäkin, niin eipä se sekään näitä mitään vaikuttavaa. Eikä se minun mielestä pitäisikään juuri vaikuttaa, koska tämmöinen bensiinityyppinen polttoaine ei sisällä mitään ylimääräistä hapetinta. Enemmänkin siinä on kyse vaan siitä, että se polttoaine ei nakuta niin helposti, niin se moottori kestää sitten paremmin. No niin, ja katsotaanpa sitten tämän mun vanhan pytyn kanavia. Eli tässä on nyt nämä jättihuhtelut, mitkä tulee täältä joka suunnasta, ja näissä ei ole mitään koukkuja. Ja siinä two-stroke stuffingin pytyssä on sama idea, mutta sillä on eri kulumat näissä. Ja mä otin nämä kanavien kulumat tämmöisestä tämä Overmarsin tekemästä konseptipiirroksesta. Se on suunnitellut jonkun sellaisen lennokkimoottori, mikä käy metanolilla. Tässä on kuvaa sitten sylinteristä. Ja siinä on tämmöiset kanavat. Ja sitten se sanoo, että se lennokki kulkee niin kuin hullu, mutta nykyään kun mä ajattelen sitä, niin eihän sitä ole kukaan vertailu missään lennokkipenkissä, että onko se oikeasti tehokas. Mä halusin kokeilla näitä, kun nämä on helppo mallintaa, kun tähän vaan piirretään tää sivuprofiili ja sitten pyöräytetään tämän keskiö ympäri ja sitten vaan leikataan siivu pois tältä toisesta päästä. Sellaisissa normaaleissa kanavissa on niitä koukkuja, niin ne oli paljon hankalempi piirtää. Ja sitten mä ajattelin, että se Overmars on aika kokenut kaksitahtityyppi ja kukaan ei ole kokeillut tämmöisiä kanavia, niin sitten mä ajattelin, että ehkä näillä saattaisi tulla läpimurto, mitä ei ole ennen nähty, mutta eipä tullut. Ja tässä mulla on sitten tämmönen malli, minkä saa ladattua netistä. Ja nämä on Aprilia RSA 125 koneen kanavat. Ja nämä on siis se hollantilaisen kaksitähtimestari Thieli suunnittelemat kanavat. Näillä on siis väitetysti irrotettu 125 koneesta 54 heppaa eturattalta, eli joku vähän vajaa 50 heppaa takarenkalta. Jossain semmosessa EXC:n kotaarissa niissähän taitaa olla joku 28 heppaa takarenkalla, eli semmonen tuplamäärä tehua. Ja sitten kun näitä katsoo ylhäältä päin, niin täällähän tämä kuuluisa P-kanavan koukku. Eli keskitytäänpä nyt vähän aikaa tähän koukkuun, kun tää on aika kuuma puheenaihe näissä. Eli oikeastaan kaikissa tehokkaissa pyttyissä on nämä koukut täällä. Ja siitä on erilaisia teorioita, että miksi se pitää olla siellä. Yksi on semmonen, että se mukaan tekee jotakin tietynlaista turbulenssia tähän. Mutta mä epäilen sitä aika kovasti, kun mun mielestä se on aika epätodennäköistä, että siellä pitäisi mukaan olla tietyssä kohtaa joku turbulenssi. Yhtä hyvinhän joku koukku voisi olla vaikka täällä tai tässä. Ja sitten se tekisi semmoisen kivaan pyörteen tähän, joka ohjaa sen, ettei se seos mene tänne pakoaukkoon. Näissä voi keksiä helposti kaikkea, mikä itsestä tuntuu mukavalta. Mutta mulla on siihen vaihtoehtoinen selitys ja se on vaan se, että ennen vanhaan niissä sylintereissä on ollut kaikissa pinnapultit täällä. 4 pinnapulttia joka nurkassa. Ja se sylinteri on niillä kiinnitetty. Niin sitten tämä koukku on vaan kehittynyt siihen, kun se on pitänyt väistää tämä pinnapultti. Ja siitä on joku Overmarsin foorumikirjoitus, että se Aprilian kone perustui johonkin vanhaan malliin, joka oli ollut näillä pinnapulteilla kiinni ja ne oli sitten niitä peruja. Ja mä vähän luulen, että tuota koukkua ei oikeasti tarvi. Nyt tähän tuossa minun sylinterissä on tehty se, että ne pinnapultit on siirretty tänne kauemmaksi, niin sitten tämän takakanavan voi vettää suoraan tuosta. No, se ei nyt toistaiseksi ole toiminut, mutta mä luulen, että sitä pitäisi vaan käännellä vähän eri tavalla. Ehkä se pitäisi vettää enemmän tänne sivulle. Tai että se ei osoittaisi tähän pakoaukkoon niin paljon. Siinä saattaisi olla parempi virtaus ilman tätä koukkua. Mutta toisaalta jos se Rossemi on saanut 25 heppaa takarenkalle tämmöisellä koukkupytyillä, niin en tiedä hyövyttääkö sitä enää sitten alkaa yrittää. Ja nyt jos laittaa nämä minun kanavat tähän alapuolelle, siis nämä mun vanhan pytyn kanavat, niin toinen ero tässä on myös se, että tämä A-kanava on aika pieni. Tämä on huomattavasti isompi tämä B. Ja nyt viime aikoina, kun mä oon tätä miettinyt, niin mä luulen, että tämä on nyt se pääsy, että miksi tämä mun pytty ei pysty kovin hurjiin tehoihin. Jos tästä piirretään nämä kuvitteelliset huuhtelusuunnat, joka ei ole millään tavalla tieteellistä, mutta tämmönen summittainen piirros, niin
Tästä näkee, että tämä painopiste on tässä niin ihan keskellä tätä sylinteriä. Mutta sitten jos piirtää nämä viivat tästä RSA-kanavista, niin tässä se on niin selvästi tällä sylinterin takaosassa. Tässä on niin aika huomattava ero. Eli se huuhtelusuihkun pitäisi mennä tänne sylinterin takaossa. Kyllä mä luulen, että sen täytyy olla tästä kiinni, kun ei tämä mun nykyinenkään pytty niin huono ole. Mutta se pitäisi vaan pikkusen siirtää tänne taaemmaksi sitä. Ja sittenhän tässä on myös nämä kanavien pystykulmat, että kuinka paljon pystyy nämä sojottaa. Mutta niissä ei pitäisi olla ainakaan kovin suurta vikkaa. Tässä RSAssa tämä A-kanava on 25 astetta muistaakseni, ja mulla se on 20. Ja sitten taas tämä B-kanava on melkein vaakatasoa. Se lähtee vaan jonkun 10 astetta ylös, ja mulla on se sama. Ja sitten tämä C-kanava on 55 astetta ylös, ja mulla on kanssa se sama. Ja sitten on myös nämä aukkojen korkeudet. Ne pitäisi olla semmoset, että näiden kanavien ajoitus on joku 130 astetta. Ja siinä mulla tuli virhe tuohon mun pyttyyn. Ne ei ole ihan tasaiset ne ajoitukset. Mulla on siinä tämä P on 130, mutta tämä A jäi johonkin 128 ja sitten tämä C jäi vielä alemmaksi. Mulla jäi tää C johonkin 110. Pitäisi varmaan kokeilla se korjata vielä, niin näkisi, että paljonko se vaikuttaa. No niin, eli mitenkäs nyt sitten tehdään se uusi pytty, mikä varmasti vaikuttaa ja antaa 20 heppaa. Ja tässä on nyt sitten uudet kanavat. Eli nyt mä oon muuttanut nämä silleen, että tämä A-kanava on nyt yhtä leviä kuin tämä B. Ja sitten tätä A-kanavaa on käännetty enemmän taaksepäin. Ja sitten mä nyt teen ihan varalta tämän koukkujutun tänne. Mutta eipä tämä kyllä ole mikään koukku, vaan tämmönen kaari. Kumminkin se on taas ratkaiseva virhe. Kumminkin siinä pitää olla semmonen justiinsa oikeanlainen koukku. Mutta mä aion kumminkin vielä selvittää tätä. Eli nyt kun mä teen 3 pyttyä, niin ensimmäiseen tulee nämä kanavat. Ja sitten toiseen pyttyyn tulee muuten sama, mutta tää A-kanava on vielä leviämpi ja tää B pienempi. Ja sitten 3. pytty on muuta samaa kuin toinen, mutta tässä on sitten se koukku jätetty pois. Eli kokeilla, että vaikuttaako se koukku oikeasti mitään, jos se pytty on muuten samanlainen. Ja sitten on tää pakokanava, mikä on oikeastaan melkein tärkeämpi kuin nuo huuhtelut. Eli tässä on se vanhan pytyn pakokanava. Ja tässä mä tein kaikista isoimman virheen. Tää oli vaan ihan liian pieni. Mä jätin siihen liikaa viilausvaraa ja sitten siinä oli se harha siltä kuruformilta, että jos se jättää pieneksi tästä lopusta, niin sitten sen pitäisi parantaa tehoja. Mutta se olikin ihan päinvastoin. Mä luulen, että siitä tuli loppujen lopuksi joku 4 heppaa, kun mä viilasin sitä melkein puolet isommaksi. Mutta siihen jäi vielä se ongelma, että näitä lisäkanavia ei pystynyt kokonaan viilaamaan, kun sinne ei yltänyt. Mutta nyt korjataan ne kaikki jutut kerralla ja tässä on uusi pakokanava. Ei juurikaan edes se vanha näy täältä alta. Ja sitten tää ulostulo on paljon isompi. Mä luulen, että pelkästään tällä paremmalla pakokanavalla se uusi pytty on väkisinkin parempi. Ja sitten mä myös parantelin vähän tätä vesitilaa. Siihen nyt ei oikeasti tuu tätä paksua lieriötä, kun tämä on malli siitä hiekkakernosta. Se vesitila on tämä kehä tässä alhaalla. Mutta siinä vanhassa pytyssä se jäi aika ylös se kehä, niin sitten siinä oli epätasainen lämpötila ja se leikkasi pari kertaa kiinni tältä keskeltä. Mutta nyt mä laskin tätä vesitilaa vähän alemmaksi, niin sen pitäisi auttaa siihen. Ja sitten mä muutin tätä sillä, että se vesi pääsee virtaamaan täältä takaosasta ja sitten se menee tänne pakokanavaan. Siinä vanhassa pytyssä se vesi pääsee suoraan tästä etuosasta tänne, niin mä luulen, että se ei ole kovin hyvä. Sen kylmän veden kannattaisi kiertää ensin täältä huuhtelujen päältä, niin silloin nämä huuhtelut pysyy mahdollisimman viiliänä. En tiedä vaikuttaako, se on vaan arvaus. Mutta jos tässä tulee jotakin ongelmia, niin siitä voi porata sitten reijät, niin se menee sitten entisenlaiseksi. Ja sylinteri näyttää ulkoapäin sitten tältä. Paitsi siihen ei tule tätä pientä tappia, kun tää on siihen hiekkamuottiin liittyvä osa. Ja huuhtelulähöt näyttää tältä.
Ja sitten jos katsoo sisälle, niin pitäisi kyllä olla ihan hyvän kokoiset aukot. Eli aika samanlainen ulkokori tulee kuin vanha, mutta nyt tulee uusi logo. Siihen tulee nyt tämmönen ompelukoneen logo, kunnioitetaan ompelukoneen muistoa, minkä mä aion sulattaa. Ja sitten mä haluan vielä nimetä nämä sylinterit oikein jollakin juhulavilla nimillä, niin mä keksin tämmöset. Ensimmäinen on Mannerheimi, sitten on Ryti ja kolmas on Kekkonen. Ajattelin, että vanhojen presidenttien nimet vois sopia. Kenraali Mannerheimi oli sentään sodan-ajan presidentti, niin jos tämä olisi yhtä kova sylinteri. No niin, ja nyt kun nämä kanavat on suunniteltu, niin se on vasta puolet tästä työstä. Eli nyt kun mä aion tehdä tämä sylinteri sellaisella perinteisellä hiekkamuotilla, niin sinne sisälle pitää tehdä hiekasta nämä kanavat. Eli siis kaikki mikä näkyy tässä, niin pitäisi jotenkin veistää hiekasta. Ja sitten kun se metalli valluu näiden päälle, niin, ja sitten kun se on jäähtynyt, niin sitten se hiekka murennetaan siltä sisältä pois. Ja sitten sinne jää nämä kanavat. Ja näitähän ei nyt tietenkään voi mitenkään veistää. Ja nämä tehdään semmoisella hienolla asialla kuin kernolaatikko. Eli mulla on tässä tää pakoknavan malli. Niin mä oon aluksi mallintanut tämmösen laatikon, minkä sisälle se mahtuu tuo pakoknava. Ja sitten se laatikko halkaistaan kahtia sopivasta kohdasta. Tässä saa aika kauan miettiä, että missä se sopiva halkaisulinja menee. Ja sitten tässä 3D-ohjelmassa tehdään semmonen vähennysoperaatio, että se poistaa tuon kanavan tuolta sisältä. Niin nyt se on jäänyt se pakokanavan negatiivimuoto tähän. Ja sitten täällä on vähän tämmöisiä lisämuotoja. Nämä on sitä varten, että siihen saadaan vähän ekstra materiaalia tähän sillan viereen. Ja tämä on nyt sitten pakokanavan kernolaatikko. Ja tässä on noiden päähuhteluiden laatikko. Siinä on tämmönen sisäosa. Ja sitten ne kanavat on tuolla sisällä. Tämä on se ulko-osa. Tämä oli jo semi-hankalaa mallintaa. Tähän on mennyt ihan tuhottomasti aikaa tehdä näitä. Tai tähän on oikeasti mennyt vuosia tähän koko prosessiin. Mulla on ollut ensin jonkinlainen ensimmäinen versio, mutta se oli tosi huono ja sitten mä oon optimoinut näitä. Ja nyt tää alkaa olla jo melko hyvä. Tässä joutuu sitten miettimään, että miten se valmiin kerran saa ulos täältä. Tässä ei saa olla mitään semmoista muotoa, mikä niinkö pidättää sitä tuolla sisällä. Että sen pitää päästä niinkö tippumaan pois täältä. Sitten sen keskelle sitä sylinteriä tulee tämmönen kerna. Tähän liimotaan sitten kiinni se pakokanava ja ne huuhtelukanavat. Ja niillä on tämmöiset loveet täällä alhaalla. Ja tämä keskiputkikerna tehdään tämmöisillä palikoilla. Ja tähän kuuluu tämmöiset sivukappaleet, mitkä tekee ne hahlot sinne sisälle. Sitten ehkä kaikkein hankalin on tää vesitila. Tässä tää punainen on puolikas semmonen boksi. Ja toinen puoli. Ja sitten tällä takana on 3 tämmöistä reikää. Ja niihin työnnetään tämmöiset palikat. Niin sitten se tekee nämä portit tähän. Tähän tulee sitten niinkö kannenpultin reikä. Ja sitten siinä on tämmönen alakappale. Ja sitten tämmönen keskikappale. Ja sitten tarvitaan vielä tämmönen ulkokuoren muottikappale. Tämän avulla tehdään sitten semmonen ontelo, minkä sisällä ne kernat menee. Ja nyt jotkut varmaan tietää, että tämmöisen sylinterin voisi tehdä myös sillä, että 3D-tulostaa ensin muovista tämän pytyy. Ja sitten se hauataan sellaiseen kipsivelliin. Ja sitten se kipsi pitää kuivattaa ja sitten se laitetaan uuniin, että se sullaa pois se muovi sieltä. Niin siinä on sitten periaatteessa täysin valmis muotti ja sinne vaan sitten valetaan se metalli. Joten miksi nähdään näin hirvittävä vaiva noiden kernoboksien kanssa? No, jos sitä asiaa oikein miettii, niin ei varmaan ole järkiä
Muuta kuin se, että kukka ei ole niin kovaa, että vallaan raavasta pytyy. Kun raudan sulaminen vaatii 1200 astetta, mutta alumiini saa sulatettua melkein jollain pallogrillillä, kun se vaatii vain 600 astetta. Eli se kipsimenetelmä ei minun käsittääkseni toimi raudalla, kun se on niin kuuma, että se sulattaisi sen kipsi. Ja mä saan tästä rautapytystä myös toisen edun, että sinne ei tarvitse tehdä sitä sylinteriputkia erikseen tänne sisälle. Nyt kun mä haluan tehdä monta pyttyä, niin siinä alkaisi olla jo aika hirvittävä vaiva tehdä se sylinteriputki, koska sinne joutuu jyrsimään nämä aukot ja ne pitää tehdä tosi tarkasti. Ja sitten siinä on semmoinen riski, että sitä sylinteriputkia ei saa tiiviisti tehdä, vaan se vesi alkaa vuotamaan näihin aukkoihin sieltä putken välistä. Ja sellainen alumiinipytty kyllä jäähtyy paremmin, mutta en oikein usko, että se on niin merkittävä se ero. Väitöksiä toki on, mutta kukaan ei ole luultavasti todistanut vielä mitään. Sitten jos se sylinterin jäähytys ei riitä, niin se sitten näkyy sillä, että se alkaa nakuuttaa. Mutta eipä mulla ole se vanha pytty vielä kertaakaan nakuuttanut. Ja sitten siinä kipsivaluhommassa on sellainen ongelma, että siihen on pakko olla semmoinen sähköuuni, mikä menee johonkin 1000 asteeseen. Se kipsi pitää polttaa niin kuumassa, että siitä lähtee kaikki vesi pois. Se ei riitä, että sen kuivattaa vaan jossain normiuunissa. Ja sitten jos sinne jää vähänkään vettä, niin se menee heti pilalle, kun siihen tulee höyryä ja sitten siihen valluu. Mutta tämmöisellä hiekkamuotilla, minkä mä aion tehdä, niin siihen ei tule kovinkaan helposti huokosia, kun se kaikki ilma ja kaasu pääsee sinne hiekkaan. Ja nyt kun mä oon nähnyt sen hirviän vaivan tehdä nämä boksit, niin nyt tässä on periaatteessa se vaikein osuus takana. Eli nyt jos mä haluan tehdä erilaiset kanavat, niin mä vaan muutan sitä mallia. Se on tosi helppo muuttaa ja sitten tää ohjelma vaan ruksuttaa vähän aikaa ja se laskee sitten uuden tällaisen boksi. Ja sitten kun nämä mun kanavat on erillisiä kappaleita, niin mun pitää vaan tulostaa uudet nämä huuhteluboksit, jos mä haluan muuttaa niitä huuhteluita. Mutta muuten voi sitten käyttää niitä samoja bokseja. Eli tästä mallinnuksesta tuli nyt näin paljon asiaa, niin pitää lopettaa tämä video tähän. Mutta seuraavassa videossa ei pitäisi kestää kovin kauan. Ja siinä tehdään sitten nämä kernat ja se koko muutti. Ja sitten sen jälkeen valetaan pytyt. Jänniä aikoja tulossa. Menneeköhän 20 heppaa tänä kesänä rikki?